Banjan on Huohinin alueen kentistä yksi tuoreimmista. Muutama vuoden vanha kenttä valittiin vuonna 2009 Kaakkois-Aasian parhaaksi golfkentäksi. Banjan 18-reikäinen kenttä kulkee maastossa erittäin luonnollisella tavalla ja on loistavassa kunnossa. Banjanin Clubburgeri on kuitenkin muihin fasiliteetteihin nähden lievä pettymys. Näitä on nyt muutama tullut maailmalla syötyä ja eri klubeilla, mutta tälle voidaan antaa ehkä 6-. Toivottavasti kenttä kuitenkin saa vähän paremman arvosana. 14 väylä vai 15, tämä nyt on jo. Joka tapauksessa kenttä Signature Hole, lyhyt par 3 vesi taustalla. Kenttä toistaiseksi on ollut erittäin hyvässä kunnossa. Mukava pelata, tilaa on, mutta kuitenkin sitten vaikeutta tuo noi greenit, jossa greini vie palloa aika vahvasti. Täällä on hyvä meininki. Mä johon Juho tällä hetkellä 3 vai 4 lyönnillä, joten meillä on hyvä skaba päällä tässä. Ja itse olen tykännyt kohteesta todella paljon. Huohinin alueella Banjan on rankattu yleisesti 3 parhaan kentän joukkoon, ja meidän kokemuksen mukaan kyseessä saattaa olla jopa alueen paras golfkenttä.